Kello on kohta 12:30 ja me ollaan lähdössä Hiivan kanssa meidän vuoden ensimmäiselle lomamatkalle. Tän piti alun perin olla niinku viikon loma, mutta sitten tää typistyi niinku 3 päivän lomaan monesta eri syystä. Lomakohde on siis Tampere ja me ollaan niinku larppaamassa sellas parisuhde matkaa siinä mielessä, että me ollaan varattu niinku kylpylähotelli, joka on niinku jotenkin tosi keski-ikäistä, mutta me ollaan varattu kylpylähotelli ja me ollaan siellä niinku nyt sunnuntaista tiistaihin asti. Mä en tiedä, miksi mua naurattaa. Mun mielestä tästä vähän aikaa, kun mä oon kuvannut video. Ehkä sen takia. Mut mä itse tykkään Tampereesta ihan sikan. Se on Helsingin jälkeen mun Suomen lempikaupunki. Ja se on oiva lomakohde tällaiselle kaupunkilomalle. Tai en mä tiedä kaupunkilomalle, kylpylälomalle. Mut yleisesti myös kaupunkilomalle. Hiiva just soitti. Niin katsotaan, millä fiiliksillä Hiiva on lähtemässä. Siis yleensä... Yleensähän Hiiva on aina niinku stressaatunut, jos me lähdetään jonnekin. Ja sit se valittaa aina, että sillä on kuuma tai että se vaatteet kiristää tai jotain. Niin katsotaan, let's check on Hiiva, että miten sillä menee. Mä otan meille tämmösen kasvonaamion mukaan. Joo, tosi hyvä. Niin mitä, mikä sulla oli siellä, mikä fiilis? Onko Jay? Ei, kun mulla ei ole mitään vaatteita, mun farkut puristaa, niin mä sit on varmaan alasti siellä. Onks sulla jotain shampooita? On joo. Hyvä. Mä oon niin saastane. Miks? Näkisit tän mun pesukoneen. Mä oon ahdistaa, mä en oo saanut siivottu. Mä en siis mä en saa mitään. Told you. Itseänsä kehumista. Selkeästi. Sait se sheivattua? Sain. Miksi kysyt sen tolleen? No kun mä mietin vaan. Se on sun aamun projekti. Joo. Mitä? Mä sit tapaan sut, et jos sä äänität jotenkin. Minkälaisen ihmisen sä pidät mua, että mä äänittäisin sun henkilökohtaiset tarinat sun aamun kulusta? Siis ihan oikeesti nyt jotain rajaa noissa syytöksissä. Hei, nyt. Nyt lähdetään triplaan. Ja triplasta Tampereelle. Tuntuu, että me istutaan tästä niin kauan, että me nähdään tuolla, kun se juna lähtee Tampereelle. Eli Hiiva oli vastuussa junalippujen varaamisesta, mutta nyt sitä junaa ei näy missään tuolla aikatauluissa. Eli on hyvin mahdollista, että Hiiva on varannut sen väärälle päivälle esimerkiksi. Se on raide 3. Tripla on COVID-19 compliant. Hiiva ei. Hiiva ei usko rokotteisiin tai maskien käytön tehokkuuteen. Pystytkö sä perustelemaan, miksi? Koska tieteellinen evidenssi kumminkin osoittaa, että niistä molemmista hirveästi hyötyä. Jako on ällö. Sitä ei kannata uskoa kaikessa. Mulla on hirveä filmi älä kuvaa. Ai. Niin. Okei, tilanne update. Me ollaan nyt jossain junassa, joka menee Tampereelle, mutta Hiiva ei ole varma, että onko tää se juna, johon se varasi ne liput. Okei, eli me just jäätiin tosta junasta, johon me minuutti sitten mentiin sen takia, koska me oltiin ilmeisesti väärässä junassa. Tampereelle menee enemmän junia. Nyt me vedetään sitä oikeeta. Toi oli joku tollanen pitkän matkan juna, mutta me ollaan siis Hiiva varannut jostain lähijunasta meille liput Tampereelle, niin nyt me vedetään sit sitä. Mikä fiilis, että sulla on? No, et meidän ei pitäisi matkustaa. Mä just sanoin, että tämän takia meidän ei ikinä pitäisi lähteä Kehä kolmosen ulkopuolelle. Koska sitä ei ole tarkoitettu ihmiselle.
mä seuraan sua, se on toiminut niin hyvin tähänkin asti. Nyt me ollaan Tampereella ja me mietitään, että miten me päästään tonne hotellille. Vaihtoehto on taksit. Tai bussi. Mut me ei oikein osata navigoida täällä. Osataan. Minä osaan. Okei. Okay. Jep, jep, toi äskeisen junareisen jälkeen. Luotto on kova. Missä täällä on se ratikka? Täällä piti olla ratikka, mut mä en näe yhtään ratikkaa. Nyt se tulee! Okei. Okay. Tätä hahmoa mä en jaksa. Jee, meidän bussi tulee, mutta me ei osata nousta siihen kyytiin. Mennäänkö Tampereella bussin sisään edestä, keskeltä, takaa? Koht nähdään. Mua jännittää. Lapinniemi! Mitä se on? Siellä on meidän hotelli. Se on toi. Mä yövin tuolla ja tässä on tää hiivan. Mun mielestä aika hyvin me päästiin niinku stadilaisina tosi nopeasti ja vaivattomasti käyttää Tampereen julkista liikennettä. Kyllä. Oot sä ylpeä? Mä ainakin aika ylpeä meistä. Joo, me ollaan ihan pro. Jep. Mä voin uskoa, että sä onnistuit varoittain. Luotto on kova. Ei tuu darraa. Ei tuu darraa, kun on okay. Tampereella. Niin. Jaakko on tullut siis selkeästi Turkuun. Täällä on nää mun uimahuusi. Oota hetki. Unohdinko mä nyt kakataan ne? Yäk. Mä en siis ryhdy tähän. Tällä sitten. Ihanat jätski. Mä oon venannut nyt. Ihan sikke pitkään, kun hiiva vaihtaa sen uima-asuun. Sillä on ilmeisesti sellainen viktoriaaninen kaapu, jonka se on ottanut mukaan. Joo. Meillä on enää itse asiassa alle 2 tuntia ehtiä sinne. Okei, okay, no mennä! Spaahan, minkä takia me tultiin tänne, niin me mennään sinne nyt. 3, 2, 1. Let's go.